Musta oli oikein jännä se koko touhu. Ihmisiä mittailemassa rukseja takana, joka itsessään jo oli aika skifiä. Asiat voi näyttää ihan miltä mä haluan. Kaikki pitää suunnitella. Tää on niinku kokoelma unelmia oikeastaan tämmönen elokuva. Mä olin tavannut ryhmän ihmisiä, joiden avulla mä tiesin, että se on mahdollista. Ja nyt jälkeenpäin kun katsoo, niin tätähän me koko ajan oltiin hakemassa. Tätähän elokuvaa meidän kaikkien on koko ajan pitänyt tehdä.